No niin, terve. Elämme jännittäviä hetkiä. Jännittäviä hetkiä. Iskukoukkuja ollaan menossa nyt tarkistamaan. Se Lapin ihan se unohtuu. Onko sitä jotain jää? Joo, se tosissaan tää kaira on pieni kokoon, että se on nyt nähdä miten käypi, jos siellä jotain on. Lapio olisi kyllä ollut kovaa sinulle. Se nyt jäi. Onko se jäätynyt? Ei mitään. Joo, siellä ei ollut mitään. Ei kun seuraava. Olisi kyllä aika paljon helpompi kuin tää on lauennut ja kala häviin. Syöttökala. Niin se on uusi. Joo, seuraavalla kerralla pitää tuon Lapin ottaa. Lapin ottaa matka. Sitten kolmas. Ei tunnu mitään. Sitten on hävinnyt kalaa. Ei ole lauennut. Syöttikalaa on hävinnyt. Sekin on vähän jäätynyt. Joo, erilainen tää jäähakkaussysteemi ja Lapin. Siitä sitä pikkuhiljaa huomaa mitä tarvii. Tästä on irronnut tää.
oikeastaan, että se ei tule ylös. Sillä tunnu kyllä kaloja, mutta... Sanoiko jos työ, minkä takia tää tuu tältä pois? Ei. Kaadetaanko me tuohon viereen uusi reikä? Tämäkin taitaa nyt olla liian lyhyttä. Ei niin ei. Joo, tää lähtee varmaan hakemaan välineitä. Se on siellä nyt jumissa jostain syystä. Ei sillä tunnu mitään nykimistä, mutta... Ja kevyt on nosto, mutta se tarttuu heti... kiinni johonkin. Joo. Joo, autosta löytyi tuommoinen... pikkuinen autolapio ja tuon otinkin mukaan. Niin tuolla on... Tuura vai Tuurna vai mikä tuo... hakaat ja vähän pitempi keppi. Mihin se nyt on tarttunut kiinni, kun ei sillä niinku tunnu, ihan niinku se toppas tuo jääreon koukku. Vai mihin se ottaa kiinni, mikä sillä nyt ottaa? Ei vaan tule, niin ei. Valluu tuonne pohjaan ihan hyvin. Mut sit ottaa kiinni. Se jos katkee tuon, niin sit se katkee. Tai tää mulla ahtaa tuon. Tilanne on ihan samaa. Reikien välikin on auki. No niin. Huhhuh, kylläpä tietti homma. Kyllä sanoo. No, en tii. Mitään tässä ei oo. Outo juttu.
Sinne hävis. No, ensi kerralla vähän erilaista välinepukkaa. Pitempi tuo haarakeppi. Kunnollinen lapio. Aaninki. Ja parempi tuo tämmönen, millä pystyy hakkaamaan. Mennäs vähän niinku mennä taistelussa. Annetaan nyt olla tässä näihin vaikka vielä vuorokauden pariin. Sitten jos ei tule mitään, niin siirtää toiselle lammelle. Onko kaikki pakattu? Mä opittaa nyt peitille näitä avaantoja vähän lisää, niin helpottaa seuraavalla kerralla. Ei jos niin jääs. Oho. Joo. Ei siinä ne. Ei mä tään noihin vielä lunta pielen noihin muihinkin. Katsotaan sit seuraavalla kerralla, joko saadaan saalista. Nyt ei tullut kuitenkaan mitään. Palataan asiaan, ei kun morjesta.